Ilmastotakomolla on oma paneelinsa edelti.org-ympäristössä. Sieltä löytyy 5 ilmastokasvatuksen työkalukonseptia, jotka koostuvat kyselyistä ja tausta-aineistoista. Luokkadelfoissa mallinnetaan oppimisen tapoja, jotka voi hyvin toteuttaa luokan tai pienemmän ryhmän kesken. Kouludelfoissa tarkastelu ulotetaan koko kouluun. Kuntadelfoissa sitten vielä laajemmaksi omaan kotikuntaan. Neljännessä vaiheessa tarkastelussa on koko Suomi ja viidennessä vähän eri logiikan pohjalta tutkitaan ilmastokysymystä aikasarjoina jatkuvana seurantana. Lisäksi kutoskategoriassa on erilaisia tukiaineistoja opettajille. Klikataan luokkadelfoihin, jossa tulee vastaan ensimmäinen ohjesivu ja sen jälkeen pitkälti toistakymmentä kysymysesimerkkiä yksinkertaisista, vähän monimutkaisempiin. Napataan täältä nyt vaikka, me ei oteta tuomioistuin kysymystä, vaan napataan vähän yksinkertaisempi sähkölentokone kysymys. Siinä ennakoidaan päästötöntä lentämistä vuonna 2030 yhdenlaisella kysymyksellä ja kahden ulottuvuuden asteikko, mutta otetaan esimerkki myös toisenlaisesta kysymystyypistä, jossa sitten ennakoidaan tiettyä vuosilukua, jolloin näin tulisi tapahtumaan. Se demonstroi sitä, että edelleen voi käyttää erilaisia tulevaisuuteen suuntautuvia kysymystyyppejä. Silläkin voi olla merkitystä, mikä osuu mihinkin kohderyhmään. No niin, luokkadelfoin lisäksi on sitten nämä muut konseptit. Niin katsotaan niitä tässä tarkemmin. Jokainen voi tutkia niitä omalla rauhallisella ajallaan. Napataan vaan täältä lopusta vielä näitä opettajan lisäeväitä ja ennen muuta sitten EDF-ohjeet, joita tarvitaan, kun lähdetään luovemmin käyttämään työkalua. Seuraavassa ohjeessa siitä vähän lisää. EDF-ohjeet ovat videotekniikalla toteutettuja ja samanlaisia videopätkiä. Täällä on myöskin itse ilmastotakomusta ja sen taustalla vaikuttavista pedagogisista ajatuksista.